Moi. Venäjän raakalaismainen, provosoimaton, imperialistinen hyökkäys Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan on aiheuttanut kymmeniä tuhansia kuolonuhreja. Miksei tämä Venäjän raakalaismainen hyökkäys aiheuta samanlaista aktiivisuutta suomalaisissa taiteilijoissa, suomalaisissa vasemmistolaisissa, suomalaisissa aktivisteissa kuin mitä aiheuttaa Gaasassa nähtävä murhenäytelmä, joka on siis välitön seuraus Hamasin terrorihyökkäyksestä israelilaisia siviilejä vastaan noin pari kuukautta sitten. Minulla on vanha selitys. Nimittäin kaikki vasemmiston vanhat sankarit ja sankarivaltiot, kuten Neuvostoliitto, Itä-Saksa, Kuuba, Vietnam, Nicaragua, Venezuela, mitä näitä nyt onkaan, kaikki on osoittautunut toinen toistaan pahemmiksi sortovaltioiksi, jossa ei ole ihmisoikeuksia, jossa toisinajattelijoita vainotaan, pannaan vankilaan. On yksi kansainvälinen kriisi, ja se on tämä Israel-Palestiina-kriisi, jossa nuo vanhat hyvikset, eli palestiinalaiset, ovat tänäkin päivänä hyviksiä. Ja vanhat pahikset, Israel ja varsinkin sen tukena oleva USA, on tämänkin päivän pahiksia. Näin ollen, kun siellä on nyt kriisi, se saa kaikki vanhat vasemmistolaiset liikkeelle, vanhat stalinistit kömpivät koloistaan, muun muassa Mikko Lohikoski, joka on aina ollut historian väärällä puolella, ja kerrankin myös nämä nuoret pääsee nyt marssimaan samojen tunnusten alla kuin mitä heidän vanhempansa tai jo iso vanhempansa. Tämä on minun selitykseni sille, miksi Gaasa liikuttaa joukkoja ja adresseja ja taiteilijoita, mutta Ukrainasta puhutaan ja toimitaan paljon vähemmän. Sitten raja-asiaa. Meillä on raja itään nyt kokonaan kiinni, ja hyvä niin. Meillä on nyt hallitus, joka toimii kuten pitää, ja hyvä niin. Viime BenTV:ssä puhuin tähän liittyvästä juridiikasta, ja nyt jatkan siitä jonkin verran. Nimittäin perustellessaan sitä, miksi hän viikko sitten ei pitänyt oikeudellisesti mahdollisena koko itärajan sulkemista, apulaisoikeuskansleri Puumalainen lausui sanatarkasti seuraavaa. Sitaatti. Asiakirjat eivät sisällä riittäviä takeita sille, että päätöksellä säilytettäisiin perustuslaissa, EU:n oikeudessa, Euroopan ihmisoikeussopimuksessa ja muissa ihmisoikeusasiakirjoissa turvattu, aito ja tehokas mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua. Sitaatti kiinni. Viikkoa myöhemmin oikeuskansleri-instituutio, nyt varsinainen oikeuskansleri Pöysti, piti laillisena koko itärajan sulkemista. Oliko tässä viikossa tapahtunut jotain sellaista, että nyt viikkoa myöhemmin oli turvattu, sitaatit, aito ja tehokas mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua? Oliko siis viikossa olosuhteet muuttuneet niin, että nyt vaikka koko itäraja on kiinni, on turvattu aito ja tehokas mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua? Minä en ole huomannut mitään tällaisia muutoksia mahdollisuudessa hakea lentoasemalta tai merirajoilta kansainvälistä suojelua. Oletteko te huomannut tämmöisiä muutoksia viikossa? Nyt julkisessa keskustelussa sanotaan, että joo, salattu tiedustelutieto, joo, olosuhteet on muuttunut. Mutta onko olosuhteet muuttuneet sen suhteen, että onko nyt viikkoa myöhemmin aito mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua Helsinki-Vantaan lentoasemalla tai vaikkapa Helsingin satamassa? No ei todellakaan ole. Ja näihin annettuihin selityksiin, sievisteleviin selityksiin, jokainen voi suhtautua harkitsemallaan tavalla. No sitten lopuksi. Onko sitten aito ja tehokas mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua, kun koko itäraja on kiinni? Sanon näin. On aivan yhtä aito ja aivan yhtä tehokas mahdollisuus kuin Raja Joosepista. Eli suomeksi sanottuna.
Eiväthän nämä Venäjän hyväksikäyttämät ihmiset olisi päässeet Raja-Joosepin raja-asemalle ilman Venäjän viranomaisten, FSB:n ja muiden tukea. Eivätkä he vastaavasti pääse Helsinki-Vantaan lentoasemalle tai Helsingin satamaan ilman FSB:n eli Venäjän tiedustelupalvelun ja muiden viranomaisten tukea. Keskustelua keskustelusta. Se suoranainen saasta ja ryönä, jota apulaisoikeuskansleri Puumalainen on joutunut vastaanottamaan ratkaisunsa jälkeen, on täysin tuomittava. Käsittämätöntä, että tuolla somen pohjamudissa on porukkaa, joka tällaista harrastaa. Aivan eri asia on tietysti asiallinen kritiikki ja keskustelu tehdyistä oikeudellisista ratkaisusta. Näin ollen luonnollisesti esimerkiksi kansanedustaja saa oikeudellisia argumentteja tai muin argumentein, mutta asiallisesti arvostella esimerkiksi oikeuskanslerin ratkaisua. Se, että arvostelee Puumalaisen ratkaisua, ei tietystikään tarkoita hänen pätevyytensä vähättelyä, esimerkiksi omalta puoleltani, toisin kuin karjalaisen päätoimittaja Pasi Koivumaa näytti kirjoittavan. Se, että arvostelee oikeudellisia ratkaisuja, joita vaikka oikeuskansli tekee, ei tietystikään myöskään ole oikeusvaltion instituutioiden horjuttamista tai rapauttamista. Yksi oikeusvaltion instituutio Suomessa, tärkeä instituutio, on muuten eduskunnan perustuslakivaliokunta. Ja sitäkin saa arvostella. Näin tekevät esimerkiksi erittäin arvostetut juridiikan professorit. Esimerkiksi Helsingin Sanomissa 17. marraskuuta, tänä onkin joulukuun eka, otsikko kuului näin. Oikeustieteilijöitä poikkeuksellista arvostelua perustuslakivaliokunnalle, / ei ole täyttänyt tehtäväänsä, ja tämä sitaateissa. Ja täällä itse jutussa sanoo professori Kaarlo Tuori, sitaatti, mielestäni perustuslakivaliokunta ei ole täyttänyt sitä tehtävää, mikä sille on perustuslaissa säädetty, sitaatti kiinni. Ja nämä kaksi muuta arvostelevaa professoria ovat Tuomas Ojanen ja Raija Huhtanen. Sitten omassa luokassaan on professori Martin Scheinin, joka Demlafi 3.8. vuosi sitten kirjoitti näin. Rajavartiolain muutokset, eli kuinka oikeusvaltio meni pesuveden mukana. Suomalaisen perustuslakivalvonnan alennustila. Ja tiedättekö mitä? Tämä professorien erittäin ankara arvostelu eduskunnan perustuslakivaliokuntaa kohtaan on täysin sallittua, normaalia, avointa keskustelua vapaassa yhteiskunnassa. Mutta en ole kyllä huomannut kenenkään toimittajan tai muun kirjoittavan, että he rapauttavat oikeusvaltion instituutioita, kun arvostelevat tällä tavoin perustuslakivaliokuntaa. Eli eläköt vapaa keskustelu vapaassa maassa. Tällä kertaa ei sitten muuta kuin tämä. Moikka!